tälleen. Mene sieltä tänne. Okei. Anna avaan jos voi.
Marshall is dead, but he's still got your PDA. Catch up with him before he crashes into the ground. Okay, hotshot, hang tight. I'm gonna make a pass around that building. Get your guns out and deal with any rooftop hostiles. Unit 5, take cover. Let's go! The arms dealer is named Darvo. He's being held in the prison block on the other side of this factory complex. This is Radio Panau, the voice of truth.
LZ! So, Prophet, I made it to the beach. you hit the water pretty hard. Some of your suit functions are offline. Let me run a quick diagnostic. The video feed is breaking up. Nomad, rendezvous with Jester and head to Aztec's location. Check your objectives display. Careful, Nomad. Enemy contact up ahead. Over there! Cloak engaged. Contact! Sit rep. Something took a swipe at me on the way down. I'm caught up in the trees. Okay, Aztec. Hang tight. Help's on the way. Over there! Over there! Kill him! Enemy contact up ahead. Get him! Maximum strength. Over there! Caught up in the trees. Okay, Aztec. Hang tight. Help's on the way. Maximum strength.
Рома, постой вообще. Keep it up. Station a fleet there. This allows you to take territory. It also allows you to ensure Never stop until the threat is neutralized. Eliminate all hostiles. Cover me! 15 seconds left. This threat will require a full strike team. You're being deployed. Secure the bombs. Mission critical. Bomb diffuser activated. Diffuser located. Disable it. Diffuser has been destroyed. Mission successful. Diffuser destroyed. Heartbeat sensor active. Reloading! Reloading! Reloading to take the freedom! Never done this shit before. Nee. Ei. No niin, itekin vois laittaa ikon kuvan tuohon henkilön profiiliin. Tää on mitä vitun teksti sitten, se on muistaakseni text-to-speech jopa. Jos laittaa TTS. I love OP said Anus Rebale. Ja mielenkiinnon kyssärinä, niin onko sulla tänä päivänä mitään huge plans, niin sanotusti? Ei oo mitään suunniteltu, mä ajattelin, että silleen en just suunnittele mitään tälle viikonlopulle. Niin ootas, pitäisikö se vittu asentaa se saatanen dukkeemikki? Paljonkohan se on ladata? Se on aika pieni. Lauri, se on semmoinen myyrä silleen, että se ei tällä hetkellä pitää olla aika hyvin onnea, että näkee, että se pää vähän niin kuin nousee sieltä maan alta, että en mä oikein saa sitä puhelimella tai Steamilla mitenkään kiinni. Niin. Mulla olisi semmoinen toive, että vähän niin kuin Mässä ja Lauri ja ehkä joku muukin yhtä aikaa pelattaisi sitä Duck Gamea, niin sitten me oltaisiin kaikki vähän niin kuin ns. Samalla viivalla, niin sitten se maksimum randomisuus ensued.
Niin, totta. Niin semmonen random ehkä joskus, jos onnistuu, ja ehkä kuulet mun äänistäkin, niin mulla on tässä semmoset lainausmerkit sormissa. Niin. Kuulen sun sormet, kun ne heiluu siellä. Random by the way, niin latasin tänään tuon Realm Reborninkin, niin katon, että laitan pikkurillini MMO:hun ja katson, että miltä se tuntuu, ennen kuin otat sen pois. No en mä muista aina vaan se paskapoli sinällä, että ne ensimmäiset 50 tuntia antaa hirveän väärän kuvan siitä pelistä. Se on aina niissä jotenkin niin outo. Kun en niinku ikinä mitään muuta pelityyppiä pelannut, mikä niinku ei representtä sitten ihan päin vittua niin hyvin niin kuin MMOt. Että silleen, että se ensimmäinen 50 tuntia se on tutoriaali ja sitten se on oikea peli vasta alkaa. No niin, koska ei ensimmäisen 50 tunnin aikana ala esikin yleensä tarina tai mikään tämmönenkään, että se on niinku vaan silleen, what? Sitä vaan miettii, että mitä vittua nyt taas ensimmäiset 50 tuntia ja sitten se lähtee siitä pikkuhiljaa käyntiin. Kaikki MMOt tekee sitä. En ole kyllä vielä törmännyt ainakaan MMO, joka ei tekisi sitä. No, time is money niin sanotusti ja no itselläkin tänään oli silleen, että Helldriveria kun lopetin pelaamassa, niin ajattelin, että ole alle 12, 15 yli 1. Mä mielessä ajattelin vaan, että you know that this will mean, että viikko menee ohi ja lopussa sä ajattelit, että en pystynyt pelaamaan tarpeeksi. Sitten kun niillä 2 healeria, niin se vaan helpotti jotain niiden hommaa. Ja niillähän oli kaikki partyssa, paitsi tuo yksi sykablyhatti tuolla. Niillä todennäköisesti ihan peruskommunikointikin pelasi paljon paremmin. Gabenia ei niinkun kuumotellut, se ei kuumotellut yhtään sitä, että se vaan sanoo niinku asia on, että siellä jotkut ihmiset ihan täysiä vitun pellejä ei saa tehdä työtään. Se meinaa, että se on potkut sitten, jos ei siellä osata tehdä hommia. PRB. Tää riippuu siis niinku joillain hahmoilla käy tehdä eri buildeja, eri mopeissa, eri team-kompeissa. Aika monella on semmosia perusbuildeja, mitkä on turvallisia aina. Me tuun tänne alas. Tää saattaa olla mistake. Ei ollutkaan, tää oli vitu hyvä veto. Liimin on nimittäin kuollut. Sitä pitää nyt vähän varoa, kun meillä ei yhtään visiota. Tai niin joo, totta. Tapas se jos pystyy. Hyvä hengiltä, niin elämä helpottaa. Tää mennä sinne ylös. Käydä kattoo tuo medicine. Ei vittu läärää, mä tiedän, että se käy näin. Ja mä oon dead. Oli siinä vaiheessa dead, kun tuo Xul päästuu. Oli hyvä tuo Novan pingi. Pingas tonne, tulkaan tänne, niin kaikki vaan kuolee, ketkä menee sinne. Oh, dead. Ei, tuo vitun hammerkin meni kuolla. Miten miksei ei vaan lähtenyt pois tuo Nova? Sitä ei saa unohtaa tuota Novaa, kun se pakoi. Pitäis laneilta vaan kerätä XP:tä vitusti. Se 10 saada. Onko sul murhaa? Vitua. Murhaa se on vähän. Tällä hetkellä ihmiset sanoo, että se on aika lailla OP. Vähän niinku Leaming oli ihan vitu OP sen kanssa kyllä. Jaha. Siitä mä en tykkää tässä matchmakingista, se heittää tämmösiä komppeja on se, että
semmoista tavalla, mitä sä niinku pelaisit Herolea-aguassa, niitä varsinaisia perinteisiä taktikoita sun muuta, ne lentää ikkunasta ulos heti tän matchmakingin myötä. Ei miskään hikkunut kuunnella, kai mistä kuollaan täällä yhdessä. Eiks tää vähän niinku ala olemaan sitä kohtaa, että milloin melkein kannattaisi kaikki yhdessä? Joo, meille Hammeri kuoli, kun se meni hölmään. Kun se ei lähtenyt pois, vaikka hän pingasi 9000 kertaa, että lähetään nyt vittu pois, mutta se vaan meni eteenpäin, sit se kuolikin. Voihan näkkimakka. Wow. Miten se ei saanut tätä viimeistä lyöntiä sisään? Voi ei. Mitä? Joka puolella hävii. No niinpä tietenkin. Aha, sehän oli. Eli kaikki vittu ladattu valmiin. Tuosta Leaningistä mä oon päässyt karkuun. Se on semmonen fakta. Onko se semmonen, se kuolee kyllähän tajuttoman helposti, mutta kun ei ikinä päästä sen kimppuun. Se teleporttaa niin saatana. Osais. Oli. Triplete. Eteen pois niin. Ei vittu varmaan kuoli. Joo. Eteen pois. No viimeinkin. Ei saa. Varmaan odottaa tuo tykitys loppuu. Pitäisikö ottaa saada vähän wave clearia niitten minioneita pois täältä näin. Sitten vaan kerätä tuo täys 12 lancea roundria. Ja se visioni kyllä kannattaa ottaa. Ne on tuossa ottamassa. Wow! Joo, poispäin vais päästä. On niin paljon kaikkea stunnia ja sun muuta paskaa vissiin siellä. Ja nyt meitsi kuoli, ei saatana. Ja tuo Leeming, se vaan niinku ei. Se ei edes ois näissä taistelussa. Ikinä siellä kun sitä tarvii. Nytkin se pyörii tuolla ihan missä sattuu kerään tää vitun jainan paskakolikon. Kato fake, ei. Se on kuollut. Tuossa 2 sekunnin päässä. Joo, sieltä nyt tulee pois ylös vaan. Koita tänne alas saada vai jotain puskua. Niille Leeming selvästi scoutti tuossa jaina. Ei ne oo bossilla. Eikö ne ole DPS? Nyt ne varmaan meni kyllä bossille. Minä sen. Vähän liian selvästi niinku minimapissa ehkä ne, olisi pitänyt aikaisemmin vaan lähteessä. Mä eisi ottaa nyt silleen kuskaluuden ja heitä suoraan tuon Hardened Shieldin päälle ja mene sinne käymään yhteydessä. Joo. Ja varmaan Nova jossain tuossa. LMAO! Vittu mikä Steve! Tuo oli hyvä! Mennäänkö bossin kanssa vai jotain muuta? Bossin kanssa vaan.
Sitten jos tulee arkkuja, niin sitten ne on palauttamassa, niin mikä sinne. Joku voisi kyllä vähän katsoa sinne, että jos ne tulee, niin mähin pois siitä, koska ne tietää. Joo, vittu se meni vituiksi. Joo, mä kuolin ja menetin kaikki nää koinit. 16 koin. Paljon. 9. Ois pitänyt olla. Gleaming ei jäänyt. Se oli tuosta kiinni, että ois saanut vaan jonkun infon, niin me oltais voitettu. Tuossa vaiheessa. Onneksi rouvattiin tuossa tuolla. Ja nyt hammeri kuolee. Joo. Tuli siinä. Vuoe. Mä itse ajattelin, että pystyy siihen, mutta ei tässä ottaa näin quickmatch-meille. Eipä näin. Ei ne silleen ajattele justiinsa mitään muuta. Ne vähän semmonen putkinäköön niillä on. Joo. Okei, ne voitti. Joo. Se oli siinä. Yes. Okay. Well, at least I learned to not trust random strangers. Jep. Se on aina, siinä mielessä se on jännä, että voi silleen noin äkkiä trouvata yhdellä virheellä koko matsi. Sellaista vähän on. Mutta nice call out. Sä onnistuit sen bossin taimittamaan aika kauniisti. Niin. Silleen ne just vähän teki sen virheen minimapin kanssa, että ne näytti itseään liikaa. Ne näkyy siellä just kun ne yhtäkkiä hävisi kaikki sieltä ylhäältä. Vähän hölmöily. Kai se oli se mitä sä sanoit viime pelissä, että tässä pelissä ei niin paljon epäröityä, vaan otettiin välillä. Niin se yksi pahin virhe mitä voi tehdä on se mitä tapahtuu välillä. Että niinku tulee se fiilis, että ei just tiedä, että mitä vittua sitä tekee, sitä vaan pyörii siellä, niin se on. Nyt sä sanoit, että se korjasi jotain, mutta mun mieli ajattelee, että varmaan ainut juttu, minkä se oikeasti korjasi, oli se start folder. Niin. Join heitti erroria. En nyt tiedä. Eipä se varsin mitään korjannut siellä. Joo, sama juttu. Same shit. Joo, ei se tule. Pipersa. Semi-vasenta. Jep. Tää koettaisikos myöhemmin ja katsellaan. Nyt vitu autistista. Pitäisikö nytkin foorumeille niille laittaa jonnekin Ubisoftin niin omille jutuille, että on vieläkin ongelma, että korjatkaa nyt tuo paska. Joo, Meissi laittaa sen jossain vaiheessa. My brothers, call off pursuit. A handful of loyalists remain. Right. Swag. Five flanking the... Pew. Hey. Jos testataan. Joo. Et sä voi, koska sä et oo. Sun pitää olla private recon. Se on aika nopeasti levultaa tietyissä modeissa. Sitten on Pepsi ja Coca-Cola ja parempi voitti.嘘つけないそんな性格だって言われちゃうけど騙すよりはずっと騙されたって後悔しないから
Stand by. Equipment on its way. Dropping equipment. Supplies incoming. Stand by. Dropping equipment on its way. Engaging target area. Dropping equipment. Repeat. Dropping equipment. Equipment on its way. Equipment on its way. Equipment on its way. Equipment on its way. Request accepted. Request accepted. Request accepted. Firing for effect. Request confirmed. Supplies incoming.
Requested confirmed. Firing for effect. Request acknowledged. Shuttle leaving. T-minus 10 seconds. T-minus 5 seconds. Nothing says, honey, I'm home, like a stick of dynamite. When we were activated, we knew the situation was bad. I'm telling you, it won't budge. It's because you're doing it wrong. You know how they won't let you get too close to anyone, so it won't mess you up when you're finally activated? Well, I did that, and it didn't fucking work. I'm attached. These are my people. This is my city. We're taking it back. Oh. Look, you need to... Yeah, okay. Okay. They're counting on us. Let's not let them down. Agent, I'm sure you don't need me to tell you that you've been doing an incredible job. Sitten juosta aika vitun nopeasti. Nyt. Run. Watch out!
jostain vitusta tuolta Soul otti vähän niinku helaa silleen perseestä niin sanotusti. Pääsitkö? En. Siis kun tuo jäin... More like tässä sanoi, että vittu tuo Karasim on täysin idiootti. Tää on tässä vähän just tätä, että olettaa, että nuo toiset pelat osaa ajatella. Se on aina vähän liikaa oletusta. Ei niillä aivotoimintaa minkään tasosta. Ne ihmiset ei jaksa tehdä sitä asiaa, mikä vaatii eniten keskittymistä. Ne vaan luovuttaa niiden asioiden suhteen. Later. Later. Not bad. Se oli vahinko, hei. Jaa, Suomessa jaatana. Joo. Todellakin. So, one of you guys were Finnish? Irle and I both are. Oh. Kiva tietää. No voi vittu. Mä jossakin aina välillä oli sellainen, sun aksentti kuulosti niin suomalainen. Mä olin itekin ihan varma. No kyllä se huomaa yleensä. No ei se mitään, näin parin tunnin pelissä sen jälkeen huomaa vasta. Don't shoot him, he's a friend! He's a friend, look at him! He's a friend! Look, he's missing me! Punch him! He's not missing! Punch him! Don't just stand there. Sound works, but I can't hear you guys. Huh. Nitro cell. Defusing. Telling someone to enjoy something that they can't is to me a sign of lower intelligence. Alkaa harkitsemaan tuota, että jos se onkin vaan sitä vitun internet service providerista kiinni osittain, siis sen paskan ohjelmoinnin ohjelma. To the forums and tell what I have discovered. Yep, could be a big discovery. Yeah. Tavara-ikkunoita tässä spawnissa aina ihan suutanasti. Get outside, siellähän se onkin mitä mä haen. You came to the wrong neighborhood, motherfucker! Puuti, stop! Seinän läpi! Tää on niitä kohtia, että ei kannata lähteä roomaamaan, koska ne ei voi tehdä mitään, jos ei lähde roomaamaan. Meissä varmaan... Tekis mieli ottaa sletke, niin se tuntuu semmoiselta varmalta. No voithan se ottaa. Sillä dundu. Musta joskus oli niinku silleen, että mun
kaveri oli niinku yksin viikko vastaan. Klasilla vielä kaiken lisäksi. Niin ne viholliset teki sieltä lähti kaikki ruomimaan ja ne oli ihan miten sattuu juokseen, niin se vaan sai vittu ne kaikki tapettu yksitellen ja voitti se erä. Se oli niinku hyvä esimerkki siitä, että ei kannata lähteä niinku kaikkien heti vaan pinkomaan sieltä minne sattuu tuntuu. Joo, no kasuaalissa ne tekee sen aina. Jep. Siinä oli pieni EFG-jättä. Näkeeköhän ne tästä mun pään? Tääkin ovi on nyt auki. Niin... Laita kiinni, näissä voi laittaa. Mut... Ne ampuu tuolta. Tai mä juoksen sinne pystyy tälleen. NYT nyt. Mä vaan jään tänne ulkopuolelle. Joo. Täällä jäpää katto. Joo, täältä tulee vähän kutia sisään. Joku tappoi mut en... Joo, se ampuu mun varpaille. Vähän huonoissa. Woho! Fuck! Sitten. Pretty good. Sitten midi. Otan tää itseasiassa. Pitäisikö mun yksi ottaa tuo bruiseri tosta? Meidän puolelta. Ootas, ne saattaa ottaa bossia kohta. No. Kyllä vai ei? Ei vielä. Oho, vittu mä rekkaan. Ei vittu, misklikkasin niin saatanasti. Puolet. Pois. Saiko? Joo, sai. Nice. Oh shit. Mä sanotaan hyvä, tuli mieleen tästä viime aikoina se vitun Linux Tech Tipsin jäbän se Linus, niin kun silloin niissä oma vitun yrityksensä, niin siellä on just ollut jäbiä aina yöllä hirveän pitkään niin koneella ja kaikkea. Yhdessä kuvassa oli Jakob silleen hirveän kaukaa ottanut sen kuvan. Niin se oli silleen, että en tiedä tekeekö tää jäbä yöllä vaan töitä vai kaivaako se vaan nenänsä täällä. Ja sitten niin jossain vaiheessa joku jäbä vissiin yhden aikaa vielä niin sulussa töissä, niin siellä vittu vaan oli Vovi taustalla. Se oli like, I see you're hard at work at 1 AM. I'm so proud of my work. Siellä vaan Vovi ja pelattiin, saata. Thank you and see you some other time. Jeps, later. Later. No. No. Fuck! Denmark! No. Finland, there's a guy there, there's a guy there. Yeah. Is it Finland? Yep. I knew it'd be something like that.
daylight. We're closing in on your signal. Miten, en tiedä silleen, miten nämä koopitut toimii tarkalleen, kun ne tuli vasta tässä näin. Well, adventuring. Paitsi, että mulla pitää haulikolla tappaa 15 vihollista, niin sehän vähän limittämään sitä, mitä mä voin tehdä. Mä oon nyt mättänyt sitä Realm Rebornia siihen tahtiin, mitä on pystynyt. Tällä äskettäin aukesi se ilmaballon matkailu ja on rank 18. Siis se on ollut ihan jes. Level 15 siinä on silleen sivuquestit, niin monet niistä sisältää suurimman osan pelin kontentista, siis niin kuin unlockkaa dungeoneita, uusia alueita ja tälleen. Paljon uusia featureita sun muita. Siinä on vähän pakko ruveta tietyssä määrässä tettiin niitä gruppeja sun muita. Niin, vielä ei oo tarvinnut. Vielä on main questi kasualisoitu. Main questi on taittunut vielä aika helposti silleen, että meissä on kuollut vaan yhden kerran ja se yksi kerta milloin meissä on kuollut, niin se oli kun meissä meni vähän higher levelisempää peittiä meissä, että that guy looks lonely, I'm gonna help him out a bit. Sitten mä tein pienen ajatusvirheen ja kuolin. No just vitun vammasta, kun ei tässä niinku tiedä, kun nää heittää sitä, ne ei selitä yhtään, niin kuin tuossa alussakaan ei sanonut vittu, että hei, ei saa mennä minnekään muualle kuin Aalle, ja kiitos. Niin, ei oo semmoista Heroes of the Stormin alkuvideot. Huomaa, että tää on sellainen niin half-assetetty tää kooppiittu tähän. Se nyt tulikin vaan tässä komission jutussa sitten. Huh! 4 HP:tä. Yeah. Enough to spare. Vittu. Tää P90 kanssa säätäminen kaukaa aika kivaa silleen, että hei, voisitko osua joskus? Ei oikein tarkoitettu siihen pitkille, mutta sisällä niin tarvii enää snipea. Voinko tästä teltasta sampua läpi? Voi. Mä heitin granaatin! Ei! We are truly the best. Sorry, meissä on tässä. Täällä kuuluu pattivanki. Siinä. What the fuck was that? What? What's happening? What? Sieltä tulee! Takalta tulee! A switch! What? Tuossa on vent. Half-Life 2. Tai no Half-Life. Pitäisikö tän auet? Aina pitää samaan aikaan. N-Y-T. Ah! Se on semmonen heavy jäpä! Meissä heittää kaikki. Flashi. Ei vittu, mä tarviin ton medishit. Pääskö mä takaspäin pääsen? Älä kurkin liikaa. Joo. Vittu kun tuohan seinän läpi vaan. Wow, tuo oli paha. Hei, mä otan sen aseen. Mä esettä sun aseen. Crikey, mate. Pitääkö mistä ihan takas? Pitääkö? Oh fuck, I'm dead. Rips! Oh no! Sorry, I was in the suspense and like, it's over. Like, oh fuck! Yeah. Mä käyn odottanut, että sieltä tulee lopussa ihan vihollisia. Se on tähän semmosen kuvan, että ei tulisi. Yeah. Wow! Tuo oli paska flashy. Se tässä. Vittu, latau. Se hyppii! What?
No en tiedä vittu helmeltä. Hei, täällä on vittu avikka, mä otan sen. Okei, Messi menee sitten täysin taas. Kerrostko valmis? Tai no, kerro se, laske sitä. 3, 2, 1, nyt! Messi jättää flashi. Ei, mäkin shittasin jo. Hitto, meni nurkan taakse. Mä en siinä. Sehän kun oli avikasta. Kaukana yksi. Mä saan ampua tällä AV-peleistä. Haha. Me selvittiin jotenkin ihmeellisesti. Lataa. Et saa. Mä ajattelin, että mä kuolen vittu, jos mä olisin sekunninkaan pidempään. Siinä on vielä... Se kuoli, siltä tippu Granu ja Messi vähän niinku mun alle. Okay. Täällä päin on. Hitto, se on flight spot mulla. Kestää hetki. Ei vittu, nyt on joka puolella. Täältä tulee. Yes. Kuoli aika vittumaista, kun mä sniperilla en osaa ampua yhtään. Oi, sain 10 sentin myytävää kamaa, vai haluat sata? Myy vaan pois. Kun ei osu, niin ei osu! Mulla on 8 HP tai flashbang. Hitto! Lataa. Unohin. Wow! Mä otan täältä AK nyt itselleni. Oh! That wasn't too hard. Well, kyllä me kuoltiin se yksi kerta ja sit me oltiin aika... tactical. Ei. Pois ja ostaa vaan serverin alussa. What? Blow up the Phoenix compound. Go get the hush, like fun. get some intel, then blow it up. Pitää joka kerta vähän niinku lähteä pois ja tulla takaisin. Ajattelis kun tuli sieltä se Intelin kanssa takaisin, niin kävi mielessä hey, you know, we probably should have blown up that terrorist place. Yeah, let's go back, okay. Yeah. Mitä käyttää medishot. Hei, mulla on C4. Joo, mullakin on C4. Me ollaan terroristeja sittenkin. Oh my god, we were the terrorists all along! Se on suuri plot twist. Yeah. Didn't I tell you she is going to destroy everything? I'm not getting shot at. What? Hey! Oh what? Liikkuvia vehikleja CSS. Next gen. Joo, siinä on jäbiä. Ootas mä samallakaan kattoo, onks täällä mitään muuta yllä? Messi luulee, että... Ei vittu! Musta tuntuu, että mä ois pitänyt pitää... No täällä on avikka, joo, ei mitään, ei kaikki vähän. Mä otan yhden lääkäpiikin, se hepi sai mut. Mä otan toisen piikin. Box. Joo. Vittu! Sillä Empoteella ei ollut kyllä paras aimi tällä hetkellä. Ei. Heitän flashin. Vittu, Messi ottaa nurkan takana. Wow. Toinen tulee ihan naama eteen ja toinen heittää molotovia. Aika nalkki. Joo. Sille kun tietää mistä ne on, niin toinen menee siihen nurkalle ja toinen vähän niinku räiskii. Sä vaan puukotat vaikka sielläkään. Niin, mutta tuolla kakkosroundilla tuo puukotus ei oikein toimi, kun niillä on haulikot. Mennäänkö me vaan
puukkopounerit päälle ilman pistoolia tälle. Mieluummin sille, että toinen koettaa pitää niitä huomiota pistolla ja toinen sit puukottaa niitä selkään. Koska se menee ilman tyhmä se. Täältä ne nyt sittenkin tulee. Kato se Ei, sitä. mistä? Tässä. Mene se pistooli, eiku puukolla. Oh, we are really fucked up. Tää vähän kyllä karsii niitä. Ei vittu, kun mä en saa puukolla osumia. Arnold Schwarzenegger siellä. Ota nyt se. Perkele! No helvetti! Miten vaikea tappaaks jätkä puukolla? Sait se? 5 tonnia. Jee. Ja. Nyt tää ottaa sille, että mä pääsen ampuun vaan. Tässä on aika hyvä pisti. Ei ja vittu savu tuli vielä naamaan. You surviving? Jep. Se on hyvä. No tuo ei. Ainakin siinä oli selkeät sävelet ja oli mukava agrotus päällä. Ei voi ostaa. Oh fuck. Sehän sitten se tietenkin oli. Seemed too good to be true. Asefysiikat hyvin. Oh fuck. Pelottaako tommosia hyppiviä pupujussi? Se ei näin siis hypitä. Niin se tässä vielä outoa. You don't jump in this game, mutta nuo botit tässä, whatever dude. Yeah, my aim is good by the way. Vitun niin paljon noita... Advanced weaponry. Pitää alkaa itekin kykkymään, saatana. No, it doesn't help! Ei vittu! Siellä on heavy. Tuohon ei pitäis mennä. Oh, of course. Missä se heavy on? Meni siihen oikein. I really didn't know where he was. Heavy. Ei vittu, kun aina tuo hidastus. Ei vittu. On niin paskaa, että jos et ole valmiiksi hyvässä paikassa. Missä viimeinen? Siellä. Oh man, oh man, oh man. Hyvä. Hyvä kun rupes hotsittamaan, että pitääkö se nyt joku tietokoneen mahdottoman 360 no-scope headshotin, koska vaan selällä minun päin. Shit. Hee, auttaa. Antaa Jep. terveyttä. Sitten jää niin vähille HL. Sanoisin oikea reun. Joo. Ei kun keskusta. Vittu. Täällä oikeallakin muuta. Voi vittu, ne tulee kaikki tietysti joka puolelta. I don't even know anymore, family man! Mitä? Mikähän tuo sen liikettä oli? Joo, mä ensikin ajattelin, että mitä vittua ei Mä ensin katsoin kaukaa, että se tulee puukottaa sen, sit leiskimaan molotella. What? Yeah, I'm like... What is this AI? Yes, että kun tulee semmosia liikkeitä, mitä kukaan ei tee, niin se on silleen, että what the fuck is happening here? I can't take it. Ei oo heet, en pysty. Mulla on. Pääkatu. Täältä. Keskeltä. Tuo on aika paskanaa. Oi vittu, mä tapoin se tässä. Hei! It worked! Nyt sä voit leveillä sun kavereille, että I did this. Jep. Vittu, tää on kyllä varmaan aika neekerin perseestä puolusta. Toivottavasti, jos ne ei tuu tuolta ylhäältä, niin we're good. Jos ne tulee sieltä, niin we're fucked. Mä näen ulos. Tuli tästä kottokasta. Oh shit! Mä kuolin. Vasemmallakin joka puolella. Joo. Messi vaan katsi Wow, we got fucked. Yeah. Joo, tikkas. Joo, good. Nois. Meinasin nimittäin päätä ohraiseen tilanteeseen, eikä semmoseen olutmaiseen.
Wow! Hei! Rupesit vaan pelleilemään, sitten oikein vihollinen suppi sun. I didn't expect you. Oh no, enemies. No, saatiin sekin palkki. Jep. That's done, ei tarvi enää kärsiä näitä missioneja. Oh. Kärsi, oli nää ihan... Co-opit oli kyllä ihan kivaa, mutta siis niin kuin ne PvP-tut oli kyllä kärsimys. Siis kun sai niin monta niin kuin matsia pelata ja oli se, nyt tuossa profiilikuvaa kyllä tuo sopii tuohon, että I'm tough shit. Vikusti. Siellä on bandiitti ja ruukki tällä hetkellä. Ruukkiin mä sain pari luotia sisään, malataan. No, don't do it! Oh! What the fuck? Are you serious, dude? Tää vittua! Ainakin sä yritit ajoissa varoittaa. What the fuck? Uskomaton. Oh no. Ajatteliko se poikaparka yhtään mitään? Eipä näköjään. Come on. Meissä käy juoksen ylös no tässä niin helposti voitettu tuo erä ja tuo... Fuck me. Vittu mä jätin armorit. Ampo omaan, kiitos. Idiot. Wow. Mitä helvettiä? Refreetä. What? Okei. Nice. Mispä nyt ei hostakelle tapahtu sitäkin. Se on ulkona, sit lähtis yhdestä ikkunasta. Se on tämä ootas. Me sais ehkä spotattua. Joo. Fuck! Se hyppäsi takas ulos! Vittu! Ai. Se on siinä ulko, ei kannata mennä. Joo. Meissä on täällä sisään. Sisällä. Yes. Nice. Tuohon taas mennä aika tiukille. Yeah. Sulla on 30 sekuntia. Pakko mennä. Oh, vittu mukaan joo, niinpä tietenkin. Totta kai se oli vittu just tarkalleen siihen nokkaan katsomaan. Vittu siihen leveliin mennessä pitää tietää, ettei kannata hostakea fusetta. Toisaalta se vaan teki sitä. Eli siis niinku Spetsnazin Legacy. Hostake tapetaan, lähdetään pois. No hostake, no problem. Ai silleen ne Spetsnazit vetis. Niinku se toinen juttu mitä Spetsnaz sanoo on, että kun tilanne missä on 10 terroristia, sitten yksi hostake, niin sitten tulee pois sieltä. Yes, 11 kills, mission success. Kaikki kun unohtavat, ai mikä se 11 oli? It does not matter, my friend. Ja vaan bustaa sisään ja ampuu kaiken mikä vittu liikkuu ja hengittää ja sitten se täällä oli jotain viattomia. Well, accidents happen. Näytti aika tasaväkiseltä. Oh no. Mä en osaa tässä se edelleenkään pelata yhteen. Mä oon aina ihan vitun hukassa. Mä täällä oli jo triljoona kertaa. Nyt mulla on Steam Walletissa 46 €. Enemmän kuin mun pankkitilillä. Siis mun pankkitilillä on vaan 2 €. No ei nyt ihan parikymppiä niinku. Tää on sieltä 60 nyt, mutta siis pitää varata sit se 40 yhteen osamaksu. Okay.
Ikinä ollut tämmönen tilanne, että Steam Walletissa en ymmärrä. Mut hei, kertaa ensimmäinen. No sinne se joka tapauksessa menissä. No, aika lailla. Se on kyllä ollut jännä, että I think ainakin tälleen alkupelissä, niin on juossut enemmän ympäriinsä kuin tehnyt mitään muuta. Niin sehän on. Yeah. Juoksee yhdelle jätkälle hei, juoksee toiselle jätkälle hei, juoksee kolmannen jätkälle kill those motherfucker. Ja alussa ne kaikki questit ja kaikki tämmöistä, jotenkin ihan vitu omituista. Mä edelleenkään osaa päättää silleen, että tykkäänkö mä siitä vai en, mutta kai mä nyt siitä sille jollain määrin tykkään, jos jaksaa aina pelata. I think I shall this time lopettaa tältä päivältä ja tehdä sen yhden jutun ja lähteä sitten menemään. Ja laitan tän Discordinkin tässä pois, koska Lauri kanssa meissä yritti pelata silleen, että jutella ja pelataan eri pelejä samaan aikaan, mutta I get so disfocused as fuck, että ei se vaan onnistu. Joo, mä hyppään sitten toiselle serverille. Tässä serveri... joo, okei. Mä en luule, että joku peliserveri, mutta Discord-serveri. Niin. Oh joo, thank you and see you later. Joo, later. Get you back on made of money. Some spare cash. All Z on the scope. Back to it, mes amis. Is this the last one? I swear, if it's the last one. Held a press conference commemorating the end of the so-called Brood War some 4 years ago. Eyes open and your ass is covered. Let's move. You gonna give me orders? Sell me.
Tiedätkö näytetään vitu exploitteet, miten We're picking up a signal from inside the academy. Shade Tech. First wave agent signal ID. And it's still broadcasting. Kom här. Ui. Et siitä pääsee sisään. Jep. Elikkä tää pystyy skippaamaan ihan loppuun tän tehtävän. Siitä saa... Tai sillä on hyvä chanssi saa, tai sillä on jonkunlainen chanssi saa semmosen vitun overpoweri M1A snipun. Joonas tämä enemmän tarvitti. Paljon mä pelaan sitä viime iltana. Ei. Sitä saa... Sinistä! Sinistä! Mä saan sinistä ja vihreältä. Kuka voitti tänään loton? No sininen! Mineral field depleted. Upgrade complete. Munkin pitää muistaa laittaa se skavengi kyllä päälle sitten. Just ennen kuin tuo hajoaa. Aika on nyt minun vittu tunti 35. Ei kun 32. Saako ampua? Minuutti 32. Saa ammu. Tuhoa se. Antaa mennä. Yes! Vittu. En saanut mitään tuntia. Mitä saitte? Tacticians joku päkki ja sitten katsotaan Striker's Mask. Ei Ville, sä sait Striker, nee. Striker, Ready, eikö nää saat Striker Mask? Joo. Onkaan tuo edes hyvä? Joka ei kyllä anna niinku... Minkä mä sainkaan? Ei anna vittuakaan. Mä sain Sentry Skull Harness. Ovi oli auki valmiiksi. Interesting. Se on tuhoutunut se juttu. Se on bugannut se samaa juttu. Ei vittu, ai niinku kun me ei reset, me ei käytä kukaan pois tästä pelistä. Ei niin. That was an easy mission. Easy, thank you guys, okay, we did it. GG. Mä en edes nähnyt kettä. Joo, meissäkin oli silleen, että Hans, että ehkä se tulee tosta noin ja sitten tähtäsi siellä. I'm like, I will try. Varmaan sulla on Wallhacki. Mulla on ulkoinen näköassisti. Mikä se oli? Tuli sivusta. Mistä nuta oikeesti? Mä en vaan ymmärrä. On kiva, Yes! Nice! Joutui alas, vittu. Joo, meissäkin näki, että kuoli siinä samalla kun tapoit sen. Vittu. Menet vaan Shieldin kanssa ja täppäät sitä läpi sillä. Jää se vaihtaa paikkaa. Se on siinä sen kilven takaa. Se näkyy siinä. Bolt. On 3. What the fuck? Kuinka kaukana ne on siinä? Ai. Joo, tuolla yksi. No, se tulee joskus. Mä merkkaan, se tulee.
Mä ajattelin, Joo, että täällä käytävällä on. sydäntelin jo, mutta mä ajattelin, että well, good for mankind. Portaille tulos se yksi. Tässä hyvä istu. Joo, eikä me lähetä tästä alaspäin. Okei, alas. Tästä näin. I will feed on one of you now. Worthy foe appears. Defeat is near. Still shoot. Sä oot pelannut niin vitusti pelejä, sulla on semmonen vähän niin kuin herkkyys niitä kohtaan, että sä vähän niin kuin huomaat tommoset asiat, mitä harvaa niin hyvin silleen ajatukseltaan huomaa silleen, että tässä mennessä kun meissä vähän niin kuin jonkun verran, en mä yleensä niin paljon kuin sun kanssa, mutta jonkun verran vähän niin kuin jutellut noista peleistä, niin hyvin harva henkilö vähän niin kuin ottaa silleen samanlaisella in-depth asenteella, että ne on kussut sen tämän takia, niin sanotusti. No, kai siis tuommoiset, kun on silleen aika paljon pelannut, eikä se niin just miettinyt niitä. Esimerkiksi kun jossain pelissä joku tuntuu omituiselta. Siinä Dark Souls 2 mulle ei heti iskenyt se niin kun, ne kaikki sen suuremmat virheet, niin kun pystyisin siitä varmaan 3 tuntia puhua kaikista siitä, mikä siinä on väärässä. Vaikka siis it can be a fun game. Se onhan se Souls-peli kuitenkin, mutta siis nämä asiat niin joskus, muista yhdessä vaiheessa niin kun mä mietin sitä bossijuttua, mä mietin, että mikä vittu näissä bosseissa vituttaa koko ajan, niin miksi nämä on niin turhauttavia. Niin sitten niin kun mä niin yksi istua mun tuolilla silleen, niin kun näin taakse, mä rupesin oikeasti miettimään, sitten rupesin miettimään niitä muita pelejä, mietin niin kuin, mitä ne teki oikein, minkä takia siinä niissä on ne boss fight jotenkin hauskoja ja tälleen. Olihan niissäkin välillä semmoisia cheapejä paskoja, mutta siis ne oli harvoin. Ja ne yleensä oivalsi silleen äkkiä, että okei, tää on cheap paska tällä tavalla, että mä voin tehdä kuitenkin näin. Niin pääsen tässä eteenpäin. Miten se pystyy tulemaan vähän niin kuin cheapi takaisin joissain vaiheissa. So you're being cheap, I'm being cheap. Mutta kun niin ollaan miettimään asiat, niin sitten ne niin asiat loksahti paikalle. Että oh god, they have made a terrible mistake. Tavallaan sitten kun tiedätkö, kun tajuaa sen, että mitä ne teki väärin, niin se jotenkin alkaa sitten niinku ärsyttää enemmän melkein se virhe, koska joskus tuntuu, että siinä tulee just se fiilis, että niinku pelasko nämä jätkät edes niitä aiempia pelejä vai tekikö ne sitten silleen, että ne pelas, mutta ne ei tiedä, että niinku pelannut niitä. Ei se niinku oikeasti aatteella ei niinku tälleen pelannut niitä. Joskus silleen, kun oivaltaa, miten paljon aatetta on pistetty joissain peleissä tiettyihin asioihin. Esimerkiksi niin kun miettii sitä, Ego Raptor, kun se teki sen videon sitä Mega Manin niin intro-levelistä. Se on yksi hyvä esimerkki siitä, miten niin kun joku asia toimii tajuttoman hyvin, kun sitä oikeasti mietitään, kun sitä tehdään. Että se on niin kuin ihan suunnittelemalla suunniteltu, koska mä tiedän ihan niin kuin faktana, että hirveän paljon asioita, tutorial-leveleitä ja tämmöisiä, niitä ei mietitä, kun niitä tehdään. Katsotaan vaan semmoista checklistiä ja ne tehdään. Että se on niin kuin tavallaan hirveän kiusallista. Sama niin kuin menee johonkin isojen budjettien elokuvia näihin